Moi vaan kaikille, meikäläinen on Master ja oikein paljon tervetuloa Minecraft-videon pariin. Tänään me pelataan Hivessä melko uutta minipeliä. Mikä tää nyt oli? Block Party. Tässä on ideana se, että lattia muuttuu aina välillä. Heitän sun inventoryyn ilmestyy tietyn värinen savipala vai villako se oli. Heitän sun pitää mennä sinne väriselle laatalle tietyssä ajassa. Tai sitten se kaikki muut katoaa paitsi ne tietyn väriset ja sitten ketä nyt on viimeisenä hengissä, niin voittaa. Ja siis tosiaan me en oo ennen koskaan pelannut tätä, mut hei, täällä on paljon biisejä. Tuo! Toivottavasti tulee. En tiedä yhtään mitään näistä. Toivottavasti tää on hauskaa. Ja niin, eilen varmaan jotkut katsoi sen mun Hunger Games, tai Hunger Games videon. Joo, sen takia ei nyt oo. Ah! Eihän tässä, tälle ei näe mitään. Oh god, mä en voi pelaa tätä. Tässä mä oon varmaan turvas, koska aika moni muukin oli. Nyt shaderit pois. Olen pahoillainen, mutta tota ei voi käyttää. It's impossible. Light gray tässä. Onhan tää tätä. Kyllä mä luulen, että se on. Mä en tiennyt, että tästä tulee noin pimeä. Kovin ikävää. No niin, sitten. Kerro mulle mitä. Saien. Tuossa, tämä. Tässä on hyvä taktiikka kanssa vaan seurata muita. Jos et niinku heti löydä sitä väriä, niin seuraat muita. Sain, tää on syöni. Ainakin luulisin. Kyllä tää on. Hauskaa tanssimista tämä. Tää muistuttaa yhtä Mario Partner minipeliä musta. Brown ulkoreuna. Just. Tää on vielä suhteellisen helppoa. Mitä sitten? Musta. Tulee ihan varmaan musta. Purple. Tuolla. Onks tää purple? Ole. Ei, god damn it, se näytti ihan samanlaiselta. Ei, me palataan ihan just uuden roundin parissa. Elikkä moi vaan täällä taas. Ja täällä itse asiassa pystyy kuuntelemaan musiikkia samalla kun menee tonne tiettyyn internet-osoitteeseen, minkä tää antaa. Mä toivon, että se toimii tuolla, tai kuuluu tuolla taustalla. Ui joku. Such go! What? Ui joku. Okei. Musat on ainakin hyvät. Keltaista täältä. Toivottavasti ei tuu noit tekijänoikeuksia tän takia. Ja toi sopii vielä tolleen tohon. Ui juku. Saien. Sä oot Saien. Olkoon hyvä. Mulla on hengis vielä. Jee! Jee! Ruskee. Ei ollut missään mua kuin tässä keskellä. Sitten. Taas. Grey. Tähän on Grey. On se. Add some sugar and enter the tree. Mä en tiedä, että on biisi, mä oon kuunnellut tätä niin paljon. Oh look, my foot is tapping all on its own. Mä oon hengissä vielä. Still alive, niggas. Noniin. Purple, uuten. Ei! Mitä mä olin siinä laa... What? Oikeesti! Hei, me palataan kohta. Ja uutta roundia tulossa. Ei, joku liivas just. No joku tuli takaisin, hyvä. 5 sekuntia, sit päästään tanssimaan jälleen. Hurraa! Tää voitetaan. Mikä biisi? Razor Sharp. Okei. Täällä on ruskeeta. Tää vaikuttaa ihan hyvältä biisiltä. Oliks täällä yksi? Toi oli ihan aikas vaikee. Magneeta. Kumpaa se on? Mä uskon, että se on tätä. Tää on vaalempa. Joo, hyvä. Mä olisin myös voinut olla ihan tässä reunalla. Nyt täällä on kaikenlaista. Pink. Sä oot pink. Joo. Tää on aika vaikeet varmaan värisokeille ihmisille. Mut meitsi, nyt tulee voitto. Green. Kumpaa tätä. Ei kun aso vaan varjostus. Toi saattaa olla aika kova toi taustamusiikki tuolla. Ei.
Nei! Mä koitin tehdä si... No tää päättyi niin lyhyen, niin mä palaan ihan just. Eli hei, toi äskenen päättyi niin lyhyen, niin... Tein vielä yhden, oli suunnitelmissa tehdä vaan noin, mutta vielä yksi tulee. Ja koska toi musiikki saattaa olla niin kovautua taustalla, niin mä puhun vain silloin, kun sen loppuu. Niin saatte sit kuunnella sitä musiikkia. Tää on taas hyvä. Kipale. Päästiin ensimmäinen taso, mikä nyt ei kovin vaikeeta. Joo, taas. Piti seurata vähän tota heppoa, että missä menee. Sitten. Light gray, täällä on ainakin. Olethan se, olet. Juu, ets. No, varmaan niinku pelkis kulmissa vaan. Mahdoton. Oh, mä nopeasti. No joo, men... Mä käyn nopeasti ottaa ton musiikin pois. Ja elikkä semmonen minipeli. Itte ainakin tykkäsin kovasti. Varsin hauskaa. Tai niinku ainakin tolleen noin. En mä tiedä, tiedän mä kyllä parempiakin, mutta ei toikaan huonoa. Ja hei siis, jos joku haluu muu tulla koittamaan, niin IP on hivemc.com. Tai mitä nyt tossa ylhäällä lukee, playhivemc.com. Ja joo, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, niin muistakaa painaa tykkänappia ja tilausnappia, jos tulevatkin videot kiinnostavat. Mut hei, me nähdään joskus, että siihen saakka se olisi moi moi. Moi.